Marita Leskinen, Rantasalmen lehti, tervehdys. Järjestämme kulttuurista elinvoimaa Esa Saarinen -tapahtuman Tornadosalissa Rantasalmella 21. maaliskuuta. Tässä podcastissa kuulemme E. Saarisen ajatuksia tulevasta tapahtumasta. Esa Saarinen, mä ajattelen sinusta, että sä oot semmoinen liikemies. Onpa vähän hämmentävä Onko? näkökulma, mutta ehkä tuossa kuuluu semmoinen piirre, että jos mä ajatellaan meitä suomalaisia, niin siis on semmoisia tiettyjä vahvuuksia, mitä meillä on, ja sitten on tietysti heikkouksia, mitä meillä on, tai ainakin semmoisia piirteitä, joista osa on, että tai mä kutsusin sellaista hiljaista jotain kauneutta meissä, niin tällaiseksi saunapolkukyvykkyydeksi. Niin siitä näkökulmasta, jos ajatellaan sitä, että on jotain, niin sehän voi olla, että joku, mikä on, ikään kuin tekee havaittavan ja ilmeisen numeron itsestään, mutta sitten voi olla sellaista, mikä ei tee mitään ilmeistä numeroa itsestään. Niin jos mun ympärillä on jotain semmoista, mikä on jollakin tavalla kauniisti, ikään kuin leijuu siinä saunapolkuun tunnelmaisesti, niin se olisi kyllä ihan tosi hienoa. Joo. Mä vähän tarkennan tätä liikemiesajattelua, kun eräs kuntosaliyrittäjä esitteli itsensä liikemiehenä, että hän liikuttaa ihmisiä. Mutta mä ajattelen sinua sellaisena liikemiehenä, joka liikuttaa ihmisten ajatuksia. Niin, no oikeastaan sillä lailla mä sen kuulinkin sun, mitä sä sanoit, että tavallaan liikkeen mies, ajattelun liikkeen mies, se on mahdollinen tapa ajatella. Ja jostakin arvokkaasta ja jostain myöskin semmoisesta, mitä olisi hienoa, että jos me sitä toisessamme myöskin vahvistettaisiin. Siis sellaista elämän asennetta ja myöskin elämän väreilevyyttä niissä suhteissa meissä, jotka on meissä olevia parempia puolia, niin saataisiin enemmän liikkeelle. Ja sehän on se, mitä kuntosaliyrittäjä yrittää tehdä siis sen fyysisen liikkeen osalta, että se ihminen havaitsee, että hänellä on joku tietty lihas vaikkapa. Ja tämän seurauksena niin hän sitten tulee harjoittaneeksi sitä lihasta, mutta se vaikuttaakin siihen, että miten tämä kyseinen ihminen sitten kävelee hetken päästä tai hengittää. Mutta hänellä olisi ollut koko ajan se mahdollisuus, jos hän olisi tullut tietoiseksi siitä, että hänellä ylipäätään on se joku tietty lihas, joka siellä salilla paljastuu. Et siinä mielessä mähän ajattelen mun luentoja tämmöisenä tietynlaisena salitilanteena oikeastaan henkisessä mielessä. Sikäli siis ajatus Saarisesta liikemiehenä merkityksessä liikkeen mies, merkityksessä ajattelun liikkeen ja ajattelun liikkeen mies, niin on kyllä aika innoittava. Joo, liikemiehen salitilanne. Elinvoimasta puhutaan vähän joka kunnassa ja tuntuu, että joka paikassa ollaan nyt hyvin huolissaan elinvoimasta ja erityisesti pienten kuntien elinvoimaisuudesta. Mitä elinvoima tarkoittaa sinun mielestäsi? No, kyllä mulle elinvoima oikeastaan tarkoittaa jotain sellaista ihmisenä olevuuden alkuperäisliikettä, alkuperäislähdettä, että se on tietynlainen energia, joka meissä on ihmisinä. Mutta usein kun siitä puhutaan yhteisöllisissä ympäristöissä tai organisoituneesti esimerkiksi jonkun kunnan tai kaupungin tai vaikka koko yhteiskunnan mittakaavasta, niin siinä varmaan silloin viitataan enemmän siihen ilmiöön, joka sinänsä minusta on tärkeä, että miten vaikutamme toisiimme jonkun semmoisen toiveikkaan tekemisen suunnassa, joka sitten vahvistaa kunkin omaa kokemusta siitä, että hän on mukana elinvoimaisessa yhteisössä, kun hän on rantasalmelainen vaikkapa.
tai kun hän on Etelä-Savossa, tai kun hän on yksi meistä suomalaisista. Siis se ilmiö, mikä ehkä kun tässä olympialaiset on justiin tätä nyt puhuttaessa päällä, niin tuosta joukkueesta on aistittavissa, että he jollain tavalla vahvistaa toisiaan, ehkä enemmän kuin joskus aikaisemmin, ainakin Pariisissa, niin toistensa elinvoimaa. Että se on tämmöinen mun mielestä tärkeä ilmiö muistaa, että me vaikutamme toisiimme sen suhteen, että miltä elämä tuntuu, kuinka paljon toiveikkuutta meissä on, kuinka paljon me haluamme toisillemme hyvää. Ja tämä taas puolestaan sitten ilmenee erilaisten osaamisten ja tekemisten summana meidän yhteisön eteenpäin menona, jota viime kädessä tietysti jokainen meistä haluaa. Mutta me emme usein näe siihen, me vaikutamme toisiimme juuri tämän elinvoiman ulottuvuuden osalta, niin käytännössä enemmän kuin mitään monta kertaa tiedostamme tuon asian laito. Että kyllä mä toivon, että meidän tilaisuus siellä Pekka Lipposen maisemissa siis vahvistaa ja voimistaa eteläsavolaista elinvoimaa. Aivan upeasti ilmaistu. Mitä kulttuuri on? No, musta kulttuuri on sitä, mikä on rivien välissä lausumattomana, niin usein odotuksina sitä koskien, että mitä muut tulee tekemään. Ja sitä kautta säädellen sitä, että mitä sitten kukin yksilönä kokee, että on soveliasta edes lähteä tavoittelemaan. Että tässä suhteessa siis kulttuuri on sellainen tietynlainen ihmisiä yhdessä pitävä elementti, ilman kaltainen tai hapenomainen, vaikeasti nähtävissä muuten kuin niiden seurausten osalta, mikä siitä syntyy. Mutta se kaiken kuitenkin niin verenkierto oikeastaan, joka taas kuitenkin puolestaan on toisin kuin verenkierto sellaista, mihin itse koko ajan kukin meistä yksilöinä niin osallistumme toisten suunnalta ajatellen, koska me määrittelemme sitä, että millaiseksi sen toisen ihmisen odotukset ja myöskin kokemat luvat tehdä hyviä juttuja tai lähteä tavoittelemaan jotakin vähän epätavallista, lähteä hiihtämään johonkin laduttomaan suuntaan ja sitä kautta avata toisille jotakin väylää, niin on. Että tässä mielessä siis kulttuuri on myöskin jotain semmoista, joka on olemassa vain meidän kauttamme, vaikka se samanaikaisesti muovaa meitä. Ja se elämän ja ihmisen suuri paradoksi on just siinä, että se niin helposti kuvittelee, että se on jotakin, joka on valmista, jotain semmoista, joka pitää huolen itsestään. Kyllä se nimenomaan ei näin tee, mutta hyvä henki, hyvä ihmisten välinen, hyvä tahto ylipäätänsä koettuna todellisuutena on semmoista suomalaista kulttuuria, mitä meidän tulee vahvistaa ja uskon, että me pystymme sitä vahvistamaan niin oikeastaan aika paljonkin enemmän kuin mitä nyt automaattisesti ehkä tapahtuu. Hurmaavaa. Mitä me siellä Tornado-salissa saamme, tai millaisina sä ajattelit, että me sieltä lähdemme tämän luennon tai puheen jälkeen, kun käsitellään aihetta kulttuurista elinvoimaa? No, kun lähdetään pois Tornado-salista, niin kyllä mä toivoisin, että ihmiset lähtisivät jollakin tavalla kohottuneena siihen kauneuteen nähden, mikä siellä salissa ulkopuolella koko ajan oli odottamassa tulevaisuutena, mitä vielä ei ole, mutta mikä voi olla vähän parempi sen seurauksena, että kukin niin näkee sen vähän paremman puolen niissä erilaisissa
mahdollisuuksista, mitä elämällä on ja mitä toisissa ihmisissä on, niin sen periaatteen mukaisesti, mikä usein mulla on mun esityksissä semmoinen tietynlainen punainen lanka, joka sanoo, että meissä on enemmän hyvää kuin mitä näkyy päälle. Joka periaate taas Suomessa on sikäli erittäin tärkeä muistaa, kun me emme useinkaan ole semmoinen porukka tai semmoinen kulttuuri, jotka herkästi lyötäisi lumpua itsestämme. Ja sitä kautta emme myöskään useinkaan paketoi sitä hyvää, mikä meissä on, semmoiseen muotoon, että se olisi heti kaikille ilmeistä, että on ihan mahtavaa, vaikka sitä olisi tosiasiallisesti. Ja sitten monet meidän upeat asiat maailmanlaajuisessa vertailussa on luoteeltaan sellaisia, että ne näyttäytyy meidän omalle itsellemme erilaisena itsestäänselvyyksinä. Siis esimerkiksi se, että kun mä ajan autolla tai tulen auton kyydissä Rantasalmelle, niin todennäköisyys, että poliisit pysäyttää sen auton, missä mä oon tulossa, ja ampuu mut kuoliaaksi, niin todennäköisesti tähän on 0. Että se ei ole siis äärettömän pieni, se on 0. Mutta Yhdysvalloissahan se ei olisi 0. Aivan. Ja siis, että se jotkut meidän, tämä on mun käsitykseni, jotkut meidän aivan keskeiset kauneudet on luonteeltaan sellaisia, että me emme näe niihin, mutta kun me näemme niihin, kun katsomme niitä, niin oikeastaan sen seurauksena niin se, miten koemme itsemme niiden erilaisten kauneuksien kautta mahdollisuuksina toisimme nähden ja myöskin kunnioittavuutena siihen nähden, mitä ennen meitä oli aikaisemmissa sukupolvissa, niin kohottaa meitä, mä uskon, ihmisinä, niin kohtaamaan sitten taas ne erilaiset uudet haasteet ja hankaluudet ja ikävyydet ja erilaiset vastoinkäymiset, mitkä myöskin kuuluu elämään aina. Ne on aina kuuluneet, aina tulee kuulumaan. Mutta se, millä tavalla me ne otamme, niin se ei ole ennakolta lyöty lukkoon. Niin tässä suhteessa se, mitä mä toivon, että tapahtuu, kun lähdemme pois todellisuudessa, on se, että ihan jokainen kokisi, että hän olisi jollakin tavalla löytänyt omia sellaisia ajatuksia, jotka on pikkasen ehkä unohtuneet. Siis ei semmoisella tavalla, että Esa sanoo X ja ajattelee oikeastaan samalla tavalla, vaan pikemminkin, että se tilanne itsessään jollakin tavalla herättäisi niitä reunustalle painuneita, ehkä vähän syvempiä oikeastaan omia ajatuksia, mille se tilaisuus itsessään sitten antaisi tilaisuuden esittäytyä sen ihmisen kannalta. Ja se on sellainen tietynlainen kielon tuoksu, jota täytyy ihan kuin erikseen vähän ehkä kumartuakin niin tunnustelemaan, että sen huomaa, kun se on tietyllä tavalla kuitenkin hienovarainen. Ja mitä mä tässä ehkä lähden tavoittelemaan, mutta samalla sitten painottaen sitä, mikä mun luennoissa muutenkin on tämmöinen keskeinen ajatus, että paremmat ajatukset, mä uskon, synnyttää parempaa elämää. Mutta sitten ajatusten, siellä on usein semmoisia sisältä käsin rakennettuja esteitä, jotka on nykyisin sitten ne sisältä käsin rakentuneet esteet on monesti seurausta siitä, että meidän mielessä on niin kaikenlaista muuta, joka liittyy erilaisiin välittömiin kysymyksiin ja erilaisiin ärsykkeisiin, jotka tuntuu vaativan huomiota, niin että sitten se laajempi kuva asioista ei saa tilaisuutta esittäytyä. Niin se laajempi kuva asioista, mä toivoisin tässä todellisuussalissa tilaisuuden esittäytyä sen ihmisen mieleen, joka siihen tilaisuuteen tulee mukaan, niin kokemuksellisesti. Ja näin sitten syntyisi jotain sellaista, joka yhteisesti koettuna, onko tuossa aika ainutlaatuista, siis sellaista, mistä ihmiset kokisivat jälkikäteenkin, että oli mahtavaa olla siinä tilaisuudessa mukana, koska mä koin oikeastaan, että jotkut mun omat ajatukset kirkastu niin jollain sellaisella kauniilla tavalla, että elämä tuntui enemmän sellaiselta elämältä, mitä mä haluankin koko ajan elää. Ja olisin koko ajankin halunnut elää, mutta mä jollakin tavalla niin pysähtynyt sen mun oman ajatuksen
kirkastavalle lähteelle semmoisella tavalla, että ehkä siinä salissa sitten toivottavasti tapahtui. Aivan ihana. Tässä vähän asiasta kukkaruukkuun. Eräs mun ystäväni oli täyttänyt tässä hiljattain 65 vuotta ja sitten hän iloissaan kertoi, että mä jään ilokkeelle. Ja kun hän on asunut ulkomailla jonkun verran, niin mä ajattelin, että hän jotenkin ilmaisi väärimmästi. Tarkoitatko, että eläkkeelle? Ei, kun ilokkeelle, kun se on niin hieno juttu. Hei, no Jorma Uotinen, joka on meidän rakkaat ystäviä, niin usein on sanonut siitä, että kun hänet kysytään yhtä mittaa, että aikooko hän jäädä eläkkeelle, niin no mistä hän sitten, onko tämä jäisi eläkkeelle, että elämästäänkö hän pitäisi jäädä eläkkeelle. Siis on se teknisesti, jos mä ajattelen, onhan Sannenkin teknisesti eläkkeellä Aalto-yliopiston soveltavan filosofian professorin tehtävästä. Mä siitä huolimatta pidän tässä kohtaa taas jonkun luennon siellä. Niin sen mun filosofian systeemiajattelun kurssin puitteissa, että oikeastaan siis se, miten elämä organisoituu työn osalta, niin voi joltakin huomaamattomilla tavoilla sitten ajautuakin kaventamaan sitä elämää. Että syntyykin narkissustuksen mankeli itse asiassa siitä tavasta, millä työ on organisoitunut. Vaikka työhän on yksi sellainen puoli, millä me rakennamme niin sitä yhteisöä ja sitä maata, mitä me rakastamme. Miksi sen työn pitäisi jollakin tavalla yhtäkkiä päätyä kuin seinään? Sen seurauksena, kun esimerkiksi joku työsuhde, vaikka hallinnollisista syistä tulee päätöksensä, kuten vaikka mun tapauksessa professorin työ tulee päätöksensä silloin, kun ihminen on 68-vuotias. Että silloin on pakko jäädä profan hommasta eläkkeelle, mutta eihän mun tarvitse jäädä kuitenkaan tietysti semmoisista filosofin asioista eläkkeelle, mitä mä rakastankin tehdä ja haluankin tehdä, tuun tekemään aina niin kauan kuin vaan viulu pysyy pelimannin kädessä. Täällä Etelä-Savossa on päättymässä sellainen Lumovoimaa kulttuurista hanke ja siitä on järjestetty nyt sitten tässä juuri ennen tämä tapahtuma on sellainen loppuhäppeninki ja isolla otsikolla, että alueellisen kulttuuriyhteistyön aika on nyt. Ja tämän tilaisuuden nimi on Säihkii. Se on suosittaa, mikä toi se tilaisuuden nimi? Säihkii. Säihkii? Säihkii. No sehän on hienoa. Se on ihan loistavaa, mutta tuo perusajatus on myöskin huikea. Joo, eli siis niin. Tämä kulttuurista elinvoimaa happeningi, mikä nyt siellä Tornadossa sitten on, niin toivon, että me säihkittäisiin sitten alueellisesti niin, että tämmöiset tietyt kuntarajat häipyisi ja voitaisiin ihan aidosti ja oikeasti tehdä sitä yhteistyötä alueella kaikkien hyväksi. Niin, siis juuri se on ratkaisevan tärkeää, siis se, että me myöskin annamme itsemme inspiroitua ja ilahtua ja lumoutua siis jostakin paikallisesta erityisyydestä. Ja monesti Suomessa niin erilaiset paikalliset erityisyydet on sellaisella tavalla pienimuotoisia, että se volyymi siinä asiassa niin ei johdata ihailua esiin tarkastelijassa. Mutta ehkäpä juuri se pienimuotoisuus onkin se osa sitä kauneutta, jota meidän tulisikin enemmän arvostaa kuin mitä monta kertaa teemme. Että onkin jokin siis paikallisuus, jossa se pointti on se, että siihen liittyvä niin tulovirta ja ihmisvirta ei ole samanlainen kuin Barcelonassa. Mm-hmm. Ja tässä mielessä sitten sellainen myöskin keskinäisen arvostuksen kautta syntyvä kyky niin ihmisen itsessään arvostaa sitä, mitä hänellä on, niin voi voimistua. Ja tätä kautta niin se arkinen ympäristö
niin olisi kuitenkin enemmän kuin vain arkista ympäristöä. Ja että se ei olisi jokin vain toisiksi paras tai kolmanneksi paras, vaan että se olisi itse asiassa sitä, mitä haluammekin, että elämä on. Niin, ei tarvitse jäädä elämästä eläkkeelle. Niin, mun mielestä ei kannata, koska mitä meillä oikeastaan on muuta kuin itse elämä vaalittavana. Mutta sitä ei kannata ajatella sitä elämää, mikä meillä on vaalittavana liiaksi itsen kautta, vaan sen jonkin suuremman, mysteerisemmän kauneuskokonaisuuden kautta, mikä elämä tietysti tosiasiallisesti on. Siis se mahdollisuus siihen, että vaikka matkalla Rantasalmelle, jos mä pysähdyn autolla johonkin paikkaan, niin onhan se siis sellainenkin mahdollisuus olemassa, että mä käyn, jos muukin pissahättä, niin pissalasin jossakin männyn alla. Ja männyn takana siinä pikkasen. Se on hieno asia, että Suomessa voi näin tehdä. Ja ihalla siinä samanaikaisesti siberiaanisesti Suomen heräävää luontoa. Ja sitä lupausta, mikä siihen liittyy, kun meillä on siis sellaiset vuodenajat, kuin meillä on. Ja sitä kauneutta, mikä siihen kyskeytyy, että kaikkea ei ole alistettu niin inhimillisen välineellisyyden jollekin rationaalikoneistolle, vaan että vielä on olemassa niin kaikenlaista sitten sellaista niissä järvissä esimerkiksi, joka on kenen tahansa niin sieltä ongittavissa ahvenet, siis maailman parhaat kalat. Ja siis sellainen osittain myöskin niin kuin humoristinen ote, joka nyt sitten Etelä-Savossa voisi ajatella, että tämä on ihan tällainen pienoinen kansansaarekin, niin ansaitsee tulla enemmän sen meidän oman keskinäisen arki-innostuksen niin osaksi, mä uskon.